SM-liiga alkoi Raumalla juhlavissa tunnelmissa, kun itse Kultakurre Lindström saatteli pelaajat avausotteluun. Maailman toiseksi kovimman kiekkoliigan edellyttämä suoritustaso oli Lukolta ja Ilvekseltä ensi erässä hukassa, mutta maaleja toki nähtiin. Ilveksen Mika Arvaja hiljentää kotiyleisön Rönkkiessaan ylivoimalla johtomaalin. Entinen raumalainen Alan Mesös lahjoittaa vanhalle seuralleen tasoituksen. Mikko Peltolalla on helppo työ maalata. Ruotsalaispakki Robert Nordmark on yksi liigan kiinnostavimpia pelaajia tällä kaudella ja mies onnistuu maalinteossa heti avausottelussaan. Lukko johtaa ensi erän jälkeen 2-1. Lukon budjetti on tällä kaudella jo 12 miljoonaa ja niskassa on mitalisuosikin taakka. Niin, totta kai kaikki haluaa tässä menestyä ja 12 joukkuetta, jotka haluaa sitä mitalia. Mutta kyllä kai se tärkeintä on, että seura tekee parhaansa ja taustat hoidetaan mallikkaasti ja sitten kaverit tekee parhaansa peleissä ja sitten ehkä sitten keväällä playoffsissa nähdään. Silloin taas alkaa toiset pelit, mutta uskoisin, että me ollaan tässä pari vuotta kasattu semmoista playoffs-joukkuetta. Ja uskoisin, että tänä vuonna ihan hyvät mahdollisuudet on päästä ihan niihin viimeisiin peleihin saakka. Toisessa erässä kotijoukkueen peli alkaa aueta ja tulosta syntyy. Uusi kasvo Tommi Turunen täräyttää Lukon 3-1 johtoon ja erän lopulla Juha Riihijärvi tekee jo 4-1 osuman. Ilves heräsi vielä taisteluun päätöserässä. Ensin Jarno Peltosen kuti yllättää Boris Rusonin. Ja kun vielä Sami Ahlberg pääsee seisoskelevan lukkopuolustuksen keskeltä survomaan 4-3, kavennusmaalin tulee ottelun uutta jännitystä. Ilves-pyristely loppuu, kun joukkue yrittää tasoitusta 6 kenttäpelaajalla. Lukon liukas laituri Tero Arkiomaa sinetöi tänään Lukon 5-3 voiton. Joukkueet ovat nuoria ja valmennuksesta vastaa herra nimeltä Jursinov. Ilveksessä poika ja TPS:ssä isä. Minkälaista yhteistyötä isä ja poika voi tehdä näin valmennusasioissa? No nyt liian vähän, kun pojalle on oma joukko ja ei meille paljon yhteistyötä. Mutta poika sanoo, että kaikki opit ovat isältä. Kiitos pojalle. Ottelun alku ei lupaa hyvää Ilvekselle. Jukka Tiilikainen tekee 1-0 TPS:lle alle 3 minuutin. Kotijoukkueen vastaus tulee vajaan minuutin päästä. Sami Ahlberg merkitään maalin tekijäksi. Tämän jälkeen alkaa TPS:n vahva jakso. Miikka Rousku syöttää ja Harri Suvanto tekee 2-1 Mika Mannisen selän taakse. Puolustaja Sami Salo laukoo. Paluukiekkoon pääsee Jukka Tiilikainen lukemat 3-1. Ja samaa rataa mennään. Lasse Pirjetä laukoo tolppaan. Tuomas Grönman on paikalla. TPS johtaa jo 4-1. Erän lopussa Ilves pääsee pelaamaan ylivoimalla. Mika Arvajan kavennus 2-4 tuo lohtua, mutta Jursinov juniorilla on totiset paikat. Tarvitsi luistelle, tarvitsi taistelle. Ilman muut peli kaksi erävälit, peli vain alkoi. Tuli pari maali tämmöset. Eilijan pelillisessä, mutta muut tarvitsee, ilman muut tarvitsee vielä paljon aikaa ja tarvitsee taistella. Ohjeet tuntuvat tehoavan, vaikka Ilves pelaa alivoimalla. Martti Järventie kaventaa peli jo 4-3. Ilves on edelleen pelissä mukana. Ottelun ratkaisu siirtyy 3. erän jälkipuoliskolle. TPS johtaessa 5-4. Pelataan ylivoimalla. Miettinen ja Silkreen tekevät esityö ja takaa nousee pakki Mika Lehtinen. Numerot 6-4. Siihen taipuu Ilves. Päätösnumerot 7-4 syntyvät Fandulin mailasta aivan ottelun lopussa. Sen kannalta korutonta kertomaa. Liiga-avauksessaan Rauma Lukko piti ohjat käsissä ja heti seuraavana päivänä TPS latoi kissapetojen verkkoon 7 maalia. Puolustuspeli onkin joukkueen akilleen kantapää. Martti Järventiä, Pekka Kangasalusta ja Pasi Saarinen ovat liigan lupaavinta nuorta puolustaja-aineista. Tänään joukkueen puolustuspää olikin tosipaikan edessä. Ilves-häkki oli nimittäin ennen illan ottelua soonut jo 12 kertaa tällä kaudella. Ottelun alku näytti lupaavalta. Edellispeleihin verrattuna Ilves-remmi oli kuin toiselta planeetalta, vaikka jokerit ottivatkin salamaalu. 1.20 pelattu, kun Jukka Penttinen lataa paluukiekosta 1-0. Mutta Semi Pekki tasoittaa taukonumerot 1-1 Alan Mesurin syötöstä. Jokereita vaivasi erityisesti toisessa erässä turha kiekon siirtely. Moni hyvä tilanne meni puihin, kuten tämäkin. Ilves tuli toisen erään hurjalla temmolla. Hannu Mattila karkaa, mutta Sulander pitää jokerit tasoissa. Petri Varis siirsi isännät 2-1 johtoon, mutta ilo jäi lyhkäiseksi.
Sulander haparoi ja Alan Mesös tasoittaa 2-2. Kaikki näytti hyvältä kolmanteen erään lähdettäessä. Joo, no se on pari ekaa peliä sillä lailla, meni vähän ehkä hakiessa, hirveästi vaihdeltu kenttiä ja tällainen, ja tosi kovia vastustajia ollut, mutta toivottavasti saadaan nyt pikkuhiljaa tää sitten kulkee ja siinä on pikkusen tullut muutoksia ja taistelulla tää homma hoidetaan. Valitettavasti jatko ei ollut yhtä ruusuinen. Jokereiden hurja tempo vei jälleen pitämän koren ja maalisade alkoi ottelun loppuminuutella. Kari Martikainen iskee loppunumeroiksi 5-2. Liigadebyytin tehnyt Ilvesvahti Vesa Toskala osoitti pystyvänsä täyttämään Jukka Tammen jättämän aukon. Moni odottaakin nuorten Euroopan mestarista seuraavaa Jarmo Myllystä. Jääkiekkoseura Tampereen Ilves on aloittanut liigan huonosti, 3 tappiota. Ja nyt vastassa Tampereella tänään JYP-HT, joka puolestaan on jälleen ollut yhtä pirtää kuin aikaisempina vuosina. Nuori Vesa Toskala torjuu, mutta palautuskiekko iskee sisään Mika Paananen Kimmo Salmisen esityön jälkeen. Ja vain 1,5 minuuttia pelattu, JYP johti 1-0. Ja sitten lisää vettä JYPin kiukaalle. Toni Koivunen ampuu, palautuskiekko pistää maaliin Markku Ikonen. Ja numerot 2-0, kun pelattu 11.25. Ja JYPin mylly jauhaa tehokkaasti. Nyt maalitekijänä Mika Paananen täysin vapaana Ilves-puolustuksen keskellä. Kimmo Salminen syöttää ja numerot jo 3-0. Tuomas Sjögren jättää taitavasti taakse ja Marko Virtanen vetää suoraan syötöstä 4-0 ajassa 14.26. Ja tämän jälkeen Ilves vaihtoikin maalivahtia maaliin Mika Manninen. Mutta JYPin mylly pyörii toisessa erässä. Ilves on jo menettänyt tosin malttinsakin. Mika Arvaja saanut ottelun pelirangaistukseen. Ja ylivoimalla iskee sitten 5-0 Kimmo Salminen oman palautuskiekkonsa jälkeen. JYP pelaa edelleenkin kylmän rauhallisesti. Ilves pelaa 3:lla, JYP 2 miehen ylivoimalla ja Lasse Jämseen iskee numeroiksi jo 6-0. Mäkelä vietti juhliaan täydentuvan edessä, sillä Tappara Ilves-ottelu oli seuraamassa yli 8000 ihmistä. Maalijuhlat aloittaa Ilves, Sami Pekki ylivoimalla 1-0. 3 minuuttia myöhemmin on sitten asialla Tappara. Joukkue pelaa ylivoimaa, kun Timo Jutila tykittää alanurkkaan 1-1. Ja Tappara jatkaa hurjaa tahtiaan toisen erän alussa. Juha Vuorivirta nostaa etukulmasta 2-1. Ja kirvesrinnat tulevat jälleen. Marko Ojennus saa kuin saakin kiekon perille ja Tapparalle 3-1. Mutta sitten Ilveksen tehomies Pekki on jälleen asialla. Tilanne, joka haiskahtaa jo hiukan maalivahdin häirinnältä. Joka tapauksessa maali hyväksytään 3-2. Tappara kehittää toisen erän loppuun rajun painostuksen. Ja kun erää on jäljellä enää sekunti, toimittaa Janne Ojanen kiekon maaliin. Tappara johtaa 4-2. Kolmannen erän alussa Sami Alberi kaventaa 4-3, mutta lähemmäs Ilves ei päässyt. Piste Tapparalle maaleen 4-3. Kaikki ottelunsa. Kärkikuusikko on kuitenkin varsin tasainen, sillä ensimmäisen ja kuudennen joukkueen välistä eroa on vain 3 pistettä. Kotiottelussa Kiekkoispuolta vastaan Tampereella yhtä tukalista tilanteista kuin IFK Porissa vierasottelussa. Vahvasti loukkaantumista kärsivä Espoo aloittaa optimistisesti. Joonas Jääskeläinen luistelee irtokiekon kiinni Ilveksen kenttäpäädyssä, siirtää se Jarmo Mukkoselle ja tämä pyöräyttää kiekon ohi Mika Mannisen. Vieraat johtoon, kun pelattu 3.34 ottelun ensimmäistä erää. Sitten ollaan jo ensimmäisen erään viimeisellä minuutilla. Ilves pelaa ylivoimalla. Jarno Peltosen ketju sisällä. Hän siirtää kiekon kulmaa Määttäselle. Mesös paikalla. Sitten uudelleen Peltonen. Näkee siniviivalla Mesössin, joka ampuu. Espoon maalia vartioinut Tiiro Itämies torjuu. Peltonen painaa kuitenkin palautuskiekon sisään ja näin numerot ensimmäisen erän jälkeen tasan 1-1. Espoo aloitti jälleen toisen erän vahvasti. Katkaisee tässä Ilveksen hyökkäyksen hienosti Sami Nuutisen toimesta siirto Norpalle. Tämä jättää Tiaiselle. Kiekko ohi Mannisen ja vieraat johtoon 1-2. Tämä tilanne toisen erän jälkeen. Pienjoukkueiden otteissa. Hyökkäyksiin lähdettiin ahnaasti ja voimalla, mutta viimeistelyssä oli silausturaa hermoilla. Ja ottelun ensimmäinen erä olikin maaliton. Toisessa erässä molempien joukkueiden peli alkaa olla jo rennompaa. 5 minuuttia ehtii kulua, kun Ilves pääsee hyökkäämään. Sami Pekki tekee Ilvekselle 1-0. 2 minuuttia ennen erää loppua HIFK tasoitti ottelun vielä 1-1. Kolmannessa erässä varsinkin IFK kehitteli Ilves maalille vaarallisia tilanteita.
Tulostakin alkaa tulla. Tero Hämäläinen 2-1 HIFK:lle. Voittoputken avaaminen alkaa olla lähellä. IFK:n peli alkaa olla entistä vapautuneempaa ja hyökkäykset vyöryvät Yleismaalille tiuhaan tahtiin. Tero Hämäläinen oivaltaa oikealta laidalta Jari Laukkasen, joka lataa sydämensä kyllyydestä 3-1 voittomaalin HIFK:lle Ilveksestä. Ilves aloitti ottelunsa pirteästi. Kun pelattu on vajat 4 minuuttia, Matti Kaipainen siirtää Ilveksen 1-0 johtoon. Ajassa 12.32 Ilves nousee jo 2-0 johtoon Semi Pekin komealla P-pistelaukauksella. Ilveksen riemu kuitenkin laantui erän lopulla. Kalpan Janne Kekäläinen laukaisee kohti Ilvesmaalia ja kavennus 1-2. Kolmannessa erässä Ilves hakee selvästi voittoa ja Semi Pekki toistamisen asialla numerot 3-1. Ilvekselle kauden ensimmäinen voitto lopulta lukemiin 4-1.